Eero Järnefeltin juhlavuoteen. Eli tässä kuvassa on Ateneumin intendentti 100 vuotta sitten, Torsten Stjernschanz. Hän esittelee Järnefeltin maalausta Kaski, raatajat, rahanalaiset ruotsinkieliselle nuorten Midvinterstingetin osanottajille, erittäin hyvin pukeutuneelle ryhmälle, ja siellä on muutama nainenkin tuolla hattupäinen nainen taustalla. Mutta 100 vuotta on nyt kulunut tämän kuvan ottamisesta, ja edelleenkin tällaiset opastukset aidon taideteoksen äärellä on hirveän tärkeitä ja oleellinen osa meidän työtä. Mutta tämä, että me saadaan Järnefeltin Kaski gigapixel-kuvaksi Googleen, mitä se tarkoittaa? Voisitko Anni vähän kertoa tästä käytännössä? Mitä tuommoinen gigapixel-kuva oikein on? Se on äärimmäisen tarkka digitaalinen kuva tästä taideteoksesta. Itse asiassa pystyy tarkastelemaan tätä taideteosta tarkemmin kuin paljaalla silmällä. Eli hyvin lähelle eri maalikerroksia, niiden paksuutta pystyy tarkastelemaan. Ja tämä on niin kuin työläs ottaa, eli se tarvii ihan täysin tämmöisen hiljaisen ja rauhoitetun ympäristön. Esimerkiksi ratikat ei saa kulkea tässä silloin, kun sitä kuvaa otetaan, eli yöllä se otetaan. Ja mielenkiintoinen projekti. Ja siinä mielessä hienoa, että ollaan saatu Ateneumista myöskin tähän yksi teos mukaan, koska näitä on korkeintaan 1 per museo, näitä kuvia, jotka otetaan. Eli tämä on siinä mielessä harvinainen juttu, ja kaikilla museoilla ei ole lainkaan tätä gigapixel-työtä mukana tässä galleriassa. Ja hienoa, että me saadaan tämä julkistaa juuri Eero Järnefeltin 150-vuotisjuhlan kunniaksi. Mutta mikä tämä on sitten tämä Google Art Project, jossa me ollaan mukana? Kerropa näille, jotka eivät tiedä siitä. Me tiedetään kyllä, mistä ollaan mukana ja ollaan haluttu olla kovasti. Mielelläni kerron. Eli Google Art Project on tällainen niin kuin virtuaalinen galleria, taidegalleria verkossa. Eli periaatteessa Google on nyt yli 40 maassa. Meillä on mukana erilaisia museoita, taidelaitoksia, myös arkkitehtonissa merkittäviä rakennuksia, yli 180 kumppania mukana ja yli 35 000 työtä ollaan viety tähän meidän digitaaliseen taidegalleriaan, josta jokainen meistä voi käydä niitä tarkastelemassa. Eli siellä on hyvin erityyppisiä kumppaneita, meillä hyvin pienistä niin kuin kapean alan toimijoista sitten niin kuin Ateneumin tyyppiseen tai mumaan New Yorkissa tai Van Gogh-museo Amsterdamissa ja niin poispäin. Ja käytännössä siellä voi tehdä virtuaalisen galleriakierroksen, niin kuin Ateneumista sitten aikanaan tulee sinne verkkoon. Eli siellä on kuvattu pätkäsalia ja siellä pystyy sitten aika autenttisessa ympäristössä katsoa niitä taideteoksia. Ja sen lisäksi niin kuin joka ikistä taideteosta, jotka siellä on mukana, pystyy myös sit zoomaamaan. Niin menee siinäkin niin kuin hyvin tarkkaan tarkasteluun. Ja ottaa huomioon sen, että teilläkin tulee merkittävä määrä niitä teoksia sinne. Ja nämä kaikki on tämmöisiä korkean resoluution teoksia. Että siinäkin saa semmoisen hyvin erilaisen tarkastelukulman. Ja sitten vielä päälle tämä gigapixel-työ, niin siitä tulee hieno kokonaisuus. Kiitos Anni. Tässä voisi kertoa myös siitä, että Järnefelt juhlavuoden kunniaksi on Kuvataiteen keskusarkistoon Järnefelt-seura on tallettanut tutkijaversion Eero Järnefeltin teostietokannasta. Siinä on yli 2600 teosta tässä tietokannassa, ja se on tutkijoiden käytettävissä keskusarkiston tiloissa. Ja yhdessä tämän megapixel-kuvan kanssa niin me toivotaan, että me saadaan paljon uutta tulkintaa ja tietoa Järnefeltistä myös tulevaisuudessa. Mut kiitos Anni.